meidän kolmas pari. Tässä oli numero 5, valkoinen paimenkoira Uros Kustom, Karakes, Dalhauris ja niin edelleen, Yeti ja ohjaajana Mikko Hasanen. Ja tässä me nähtiin jo oikein todella, hetkinen, täytyy kirjoittaa vielä. Todella kisavalmis ja erinomainen suoritus sekä ohjaajalta että koiralta. Ja koira suoritti kaikki liikkeet tosi tarkkaavaisesti ja voimakkaasti ja ihan jo kilpailun, ihan jo kokeenomaisesti. Ja tää on nyt vähän korutonta tää arvostelu. Kytkettynä seuraaminen, seuraa hyvin omalla paikallaan voimakkaasti, tarkkaavaisesti, arvosana erinomainen. Vapaana seuraaminen ihan samoin, arvosana erinomainen, istumisliike, valmisteleva osuus, tiivis, voimakas, nopea istuminen, tarkkaavainen odotus, arvosana erinomainen, maahanmeno ja luoksetulo, erinomainen valmisteleva osuus, nopea maahanmeno, tarkkaavainen odottaminen ja nopea, voimakas luoksetulo ja loppuosa erinomainen, arvosana erinomainen, paikallaolo häiriön alaisena, koira makaa rauhallisesti ja tarkkaavaisesti paikalla, arvosana erinomainen. Ja tänään hyväksytty. Loistavaa! Hyvä Mikko!